Tänään puhutaan merilohen heittokalastuksesta. Ja merilohen heittokalastusta harrastetaan joessa ja ei koskaan meressä. Ja tämä merilohen heittokalastus ajoittuu kesäkuun alkuun. Yleensä silloin, kun tämä merilohi alkaa se kutuvaelluksensa ylös jokiin. Yleisimmät joet, mitä tässä nyt meillä lähellä on, mikä on hyviä jokia, nämä Perämeren joet. Aloitetaan Simojoki, Torneojoki, mennään Ruotsin puolelle Kaaliksjoki, Luulajajoki. Ne on ne tämä parhaimmat joet, mikä tässä nyt lähellä on. Tenojoki on kanssa joki, missä voi kalastaa merilohta. Mutta nyt nämä viimeiset vuodet on ollut tämä Torneojoki, Perämeren joet ollut tuottoisimmat. Jokikalastuksessa käytetään pitkiä vapoja. 10 jalkaa eli 3 metriä on se minimi. Yleisin on tällainen, mikä on tämä nyt on 11-jalkainen vapa. 11-12 on se niin kuin perusvapa, mitä käytetään. Kelana aina pyöreäpäätyinen hyrräkela. Jos käytetään hyrräkelaa, niin se on pyöreäpäätyinen hyrräkela. Ruotsissa valmistettu 6500 kokoinen, ambassadöri on sopivan kokoinen. Ja sitten myös vanhat 7000 kokoiset hyrräkelat ovat erittäin hyviä. Avokelaa pystyy myös käyttämään, mutta silloin pitää ottaa huomioon se, että kelan koko pitää olla iso, koska me tarvitaan paljon siimaa. Ja silloin myös vapa muuttuu, että se muuttuu tähän, että se pitää olla se avokelavapa. Avokelavapa versus hyrrävapa huomaa sen aina, että ensimmäinen rengas on isompi. Hyrräkelassa on aina ensimmäinen rengas on pieni ja sitten siinä on liipasin. Tätä vapaa ei voi käyttää avokelan kanssa. Avokelavapa on aina avokelavapa ja hyrrävapa on hyrrävapa. Koko pitää olla reilu, ei mikään haukikoko. Eli nyt tässä minulla on esimerkkinä pennin 6000 koko, Simanon 6000 koko. Se on se koko, millä pärjäät lohen kanssa. Kalastustyylejä, mitä käytetään, yksi on se, että heitetään normaalia lusikkaa. Silloin riippuu virtauksesta, jos mennään kovasti virtaamaan jokeen, niin käytetään lusikoita, mikä on suippoja perästä, painoltaan 28, 32, 42 grammaa, riippuen joen virtauksesta. Heikommassa virrassa kalastaessa niin käytetään pyöreäpäätyiset lusikat, salamandrit, räsäset, sen tyyliset lusikat käytetään silloin, kun kalastaa lohta. Esimerkiksi Simojoki, Torneojoissa määrätyt paikat, niin silloin aina pyöreäpäinen lusikka tekee nostetta. Suippo vetää alas veteen. Yksi oikein paljon harrastettu esimerkiksi Torneojoissa on punttikalastus. Tarkoittaa sitä, että heittosiimaan asetetaan paino, riippuen taas veden virtauksesta, syvyydestä. Yleisin paino on noin 60 grammaa, heikossa virrassa 40, 30. Ja silloin kun kalastetaan puntilla, niin silloin käytetään letkupaino, on myös metallisia lyijyisiä painoja. On paikkoja, missä ei saa käyttää lyijyä, niin silloin käytetään metallisia. Tämä asetetaan siiman päähän, heittosiiman päähän tulee leikari, mihin tulee tämä paino. Sen jälkeen laitetaan reilu vavan mittainen peruke. Ja perukkeen päähän sidotaan perho. Ja yleensä perho on putkiperho. Alkukaudesta käytetään kirkkaita värejä, oranssisia, punaisia. Ja mennään vähän enemmän kaudelle sisälle, tummuvärit, tästä vielä pienenee. Jos on matala vesi, lämmin vesi, käytetään pieniä tummia perhoja. Putkiperhoa käytetään sillä tavalla, että siihen tulee tämä, missä mainitsin äsken, peruke. Siima tulee perhon läpi, putken läpi ja siihen siiman päähän sidotaan koukku, joka sitten vedetään sisälle, että me saadaan koukullinen perho.
Ja siinä pitää ottaa huomioon se, että silloin kun kalastetaan putkiperholla, yleensä käytetään pieniä koukkuja. On näissä, niin kuin Tornionjoki, on koukkukoko rajoitettu 6, eli erittäin pieni koukku, ettei satu vahingossa, että sattuu ulkoapäin kiinni ja semmoista, niin käytetään koko 6. Mennään seuraavaan jokeen, jos lähdetään Kaaliksjokeen, niin siellä ei saa käyttää tätä painoa, niin silloin käytetään heittokohoa, eli bombardaa. Asetetaan samalla tavalla kuin tämä puntti, heittosiima läpi, leikaripäähän ja peruke ja perho. Kalastus tapahtuu sillä tavalla, että heitetään poikittain virtaan. Puntti, eli tämä paino, se vajoaa määrättyyn syvyyteen ja se menee siellä pohjaa pitkin liikkuu. Jos on liian raskas paino, se jämähtää ja pohjaan. Liian kevyt, se menee liian nopeasti. Ja siinä niin kuin haetaan siksi, näitä on eri painoisia, raskaammat yli 100 grammaa ja kevyemmät 30 grammaa. Sillä käydään läpi, että löydetään se oikea paino. Näitä myös on eri painoisia, näitä bombardoja. Yleisin mitä käytetään lohenkalastus on 40 gramman interipaino, heittokoho. Myös voidaan käyttää, jos mennään ylös niin kuin tenolle ja näätämme siellä ylempänä, siellä heitetään myös paljon vaappua. Mutta silloin mennään taas, silloin yleensä se on avokelavapaa, koska vaaput ovat niin kevyitä. Tässä on esimerkkinä Nismastin Spearheadin vaappu. Tämä on semmoinen, joka pystyy heittämään, kun se painaa 14 grammaa, niin siinä on vähän sen painoa, että sitä pystyy heittämään. Siimoja käytetään näissä Perämerenjoissa, käytetään suurimmalta osin punottua, paksua punottua siimaa. Punottua siimaa, joka kestää 40 kiloa yli. Myös paksua kuitua. Perukkeena, jos kalastetaan tällä putkiperholla, niin käytetään aina paksua monosiimaa. Ja siinä käytetään monta kertaa, että 0,50 on se yleisin paksuus, mitä käytetään perukkeena. Siinä on vetuilus yli 30 kiloa. Että siinä niin kuin puhutaan, että on rajut vehkeet, kestävät välineet, kaikki on, koska kala, mitä pyydetään esimerkiksi Perämerenjoessa, siinä on varmasti Euroopan suurimmat lohet, mitä sieltä saadaan. Jos puhutaan keskikoosta, että siellä on 10 kilon kalat, ei ole mitään niin kuin isoja kaloja, siellä on keskikoko on lähellä 10 kiloa, että siellä silloin kun on kausi päällä, niin silloin se on joka päivästä, että tulee kaloja, joka on 10-15 kiloa, on ihan joka päivästä kalaa siellä. Ajankohta, niin kuin mainitsin aikaisemmin, tässä on kesäkuun alku. Se menee kesäkuun alusta juhannukseen. Se on yleensä tämä Perämeren, se on se nousukausi, mutta siinä on myös niin tärkeää on veden korkeudet. Siinä niin kuin seurataan, miten vesi nousee, vesi laskee, mikä on se hyvä aika. Se on yleensä silloin, kun vesi on ollut nousussa ja lähtee laskuun. Silloin yleensä tuoretta kalaa tulee ylös jokeen. Ja siinä kanssa nyt kun näytettiin näitä perhoja, niin pitää ottaa huomioon se, että se on kutuvaelluksella oleva kala, se ei syö mitään ruokaa. Niin nämä perhot, mitä käytetään, ne ei näytä miltään ruualta, vaan ne on ärsykkeitä, ärsykevärejä taas, mistä puhuttiin myös hauenkalastuksessa, ärsykevärejä, oranssia, punaista, keltaista, kaikkea mitä niin kuin poikkeaa luonnosta. Se on se, mikä on, nythän se on, niin kuin, varsinkin jos lähdetään Perämerenjokiin, Tornionjoki on nyt niin viimeiset vuodet on antanut valtavan hyvin kalaa. Ja siellä just, niin kuin, että jos lähdetään, yleensä minä sanon, että jos lähdetään kalaan ennen kesäkuun 10. päivää, niin silloin on huono tuuri, jos koukkuun tarttuu alle 10 kilon kala. Alkukaudesta aina nousee isot ensiksi, silloin yleensä tulee, melkein päivittäin tulee isoja kaloja. Tornionjoessa alkaa kalastus kesäkuun 1. päivä. Ja se jatkuu riippuen veden korkeuksista. Nyt pari viimeistä vuotta, niin se on jatkunut vielä juhannuksen jälkeen heinäkuulle asti. Riippuen vaan, että onko vettä joessa. Tornionjoessa se on helppo joki kalastaa lohta. Eli siinä on semmoinen joki, siinä ei vaadita paljon välineistä. Kunhan laittaa reilut välineet, ei mene millään haukivälineillä, niin siellä on mahdollisuus saada sitä elämänsä kalaa hyvin helpolla.